Pumput tekee töitä. Jänniä ääni. Mä sain varastojen tytöiltä terveiset. Sä sait Harrilta ja Rapelta terveiset. Mä en tilannut tätä. Miksi meillä näyttää vielä tuolla, että sillä on 938 newtonia ja 810 hevosvoimaa? Ja meillä piti olla saman verran, kun tultaisiin, että siellä on enemmän. Uskoskohan tuota kaveria ollenkaan? No 300 millisekuntia oli tässä ennen kuin se tuli täysvääntö. Käytännössä heti. Miten sä Tepi kehuit, niin mikä on kätevä? Sätkeet ei. No niin, mitä sä olit? Mikä oli homma? Älä mä nyt heti vaan rupien ajamaan tämmöseen käärmeenkoloon. Euroopan ammattitasoisimpia mekaanikkoja, niin kaveri rupeaa korjaa autoa, niin ChatGPT kertoo, että niin mikä oli Tessassa vikanta. Kerropa nyt miten tämä meni, tämähän meni aivan hyvin kuitenkin. Niin, joo. Mä kun rupes Tesla nariseen keulasta, niin mä sitten heti ChatGPT:hen kirjoitin, että mikä on yleisin vika, että mistä Tesla lakaa keulasta narisemaan, niin heti vastasi, että yläpallonivelle. Yleisin syy Teslassa on yläpallonivelle, joka rupeaa narisee. Sehän se oli ja mä nyt ne vaihoin, mutta kun mä ajattelin, että se on ihan muuta, kun nää heittää paikalleen 3 pulttia irti, niin ei se sitten ihan ollut niin, mutta on nyt paikalla. Nariseeko? Ei narise ennen. No niin, elikkä se on näköjään tuo auton korjaaminen on helppoa. On, että varmaan tuohon klipa-autokin löytyykin, kysytään vaan. Niin joo, sanoo vaan, että ainut joka siellä narisen kuski. Anna mennä vaan. Ruvetaanpa laittaa kilpa-auto meille kuule käyntiin, eli Suomi-auton penkitys lähestyy ja sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada motti siihen käyntiin ja auto muutenkin valmiiksi, eli siellä on moottori huollettuna ja ei ole käytetty käynnissä. Teippaus on vielä jonkun verran kesken, mutta kokeillaan saada se käyntiin ja ollaan sitten valmiita, eli ylihuomenna olisi penkityspäivä. Niin. Kokeillaanpa saada käyntiin. Säkö et puhu sille? Miten Tepi, niin meillä rymaksit totta kai. Tepillä on vielä vähän, se ei ole ihan niin hakkeri, niin se kirjoittaa ja kysyy, että paljonko on S58 öljytilaus. Se on minusta vähän köpyön kuulosta, kun pitää puhumalla. No paljonko se? Tarkenna malli, 7 litraa. No niin. Uusimmat M3 ja M4, niin 7 litraa. Jossain lähteissä on käytännössä huollossa 7,5 litran öljytäyttömäärä. Tämmöiseen ensimmäiseen, kun me vain käytetään öljyt siitä, niin menee vaikka 6. Kyllä. Siellä olisi tosiaan nyt niin ohjaustehostajaöljyt. Me ollaan käytetty Atexio DCT. Mitä muuta me laitettiin? Veet koneeseen. Veet ja bensalinjat huuheltiin. Ei, nuo on kirraamatta mulla muuten vielä. Meillä on yksi muutos tapahtunut tälle vuodelle, eli meillä jäi toinen korkeapainepumppu pois. Ja siihen on syy, jonka itse asiassa Nuutinen voi vaikka selittää, että mikä siinä on syy, mutta sille on ihan syy, että me kokeillaan nyt yhdellä korkeapainepumpulla. Se liittyy kuitenkin siihen nokka-akselisäätöön, kun meillä on jäykät venttiilijouset ja kierretään korkealle, niin sitten siinä käy sillä lailla, että se ei niin hyvin pysy mukana. Niin sen takia se laitetaan, mutta muuten on kaikki aika hyvin. Ei ole yksi löysä liitos, oli Syylärin liitos. Tämä toinen tuolta alapäästä se oli löysällä, mutta muuten kaikki on ollut tähän mennessä kiinni. Laitetaanpa viimeiset jutut, niin katsotaan, että saadaanko me kohta lyö käyntiin. Koneessa on öljyt. Nyt kokeillaan vähän pyöräyttää polttoainepumppuja. Ei ainakaan vielä suippua. Pumput tekee töitä. Jänniä ääni. Lensikö jostain jotain? Ei ainakaan täällä. Kyllä semmonen suhina kuuluu, että alhaalta jostain lentää. Katsopa auto alle, ettei sieltä lentää. Ei. Ei lennä. Ei lennä. Miten se tämmönen lorina? Menneekö se sitten palluun linjaa, kun se lori sieltä nyt tankki? No kun meillä ei oo niin se täysin paluuta, kun se lässis ei. niinkö. Ei. Siellähän ei oo, mutta sieltä pitäis päästä ilma jäädä pois. Niin, periaatteessa pitää. Päästettiinkö me sitä täältä suutitukin päästä? Päästettiin. Ilmataanpa pikkusen meidän järjestelmiä. Siellä on vähän ilmaa. Joo, nyt alkaa.
Liimat loppu. Aika paljon tuli jo liimaa. Ei oli. Sitten otetaan vielä. Otetaanko nuo lisäsuuttimia tukin tästä? Se ei kyllä niitä edes tarvitse käynnistyksessä. Ei. Voidaan me käyttää tuota. No ei sitäkin. Kyllä se. Teikö vesipumppuja pyörittää? Joo, pyöritetäänpä vesipumppu. Sillä lähtee flektik kyllä kaas päälle. Tää ei haittaa. Ei, mitään. Pitäis toimia. Elää tuohon riiseen ainakin. Tänne varmaan saa nyt laittaa vähän vettä lisää. Ei, on täällä hyvin vettä. Jännäkö se ei vajonnut sieltä yhtään? Ei. Voiko se ilmautua? Onhan se aika ylhäällä tuo. Meillähän on se uusi ilmausletku silloin tehty rakennettu. Niin, kyllä. Tässä siinä mä haen meille nettipiuhan ja otetaan motekki kiinni. Yes. Nyt on semmonen tilanne, että meillähän on jarruongelmat vaivannut meidän autossa aika paljon. Ja mä näytän, mikä meillä on ollut levy. Mä en tiedä, tuleeko tää muuttaa mitään, mutta meillä on semmonen pieni epäilys, että tämä levy, mikä meillä on tässä, niin tämä on tietenkin rautaa ulkopuoli, mutta alumiinia sisäosa. Ja mä kuulin yhdellä virolaisella kuskilla oli käynyt sillä lailla, että se on kylmänä suora, niin kuin me ollaan mitattu tää levyä suora, mutta sitten kun sä käytät sitä, niin se rupeaa niinkö lämmön mukaan sitten vipaattaa, eli se rupeaa lämpö laajeneen, niin se rupeaa vipaattaa sen takia. Joten tää on vaan testiin. Mä tilasin Autodocilta jarrulevyt. Ja tosiaan näähän on aika lailla, nää on niinku tosi ohuet, eli nää on samankokoiset kuin näet. Oliko milliero? Mutta se me annetaan olla. Pikkunen offset-ero näissä on. Mutta se oli ihan kätevä, kun mäkin koitin ehtiä sieltä sivuilta, niin mun ei tarvinnut mitään muuta, kun mä laitoin vaan Pemarin, niin tuli oikea jako. Ja sitten sitä kautta vaan selasin. Ja sieltä löytyy tosi hyvin niin tietoa aina niistä, että paljonko on vaikka offset tai joku muu siinä. Niin pystyi kahtoon katon ne. Niin nämä oli sen takia helppo löytää sieltä. Ja muistakaa, jos te haluatte muuten tilata siis varaosia, niin te saattaa meidän koodilla Motorsport 5 pinnaa alennusta Autodocin verkkokaupasta. Aina pitää muistaa sanoa, että jos te ette tiedä miten korjataan, niin te voitte katsoa sitä YouTubesta niitä korjausvideoita, kun ne ottaa alapalloniveleen näin pois. Mutta joo. Ei, tämmönen on tosiaan tää ja nää pitäisi saada, meillä mahtuu tuonne ja me tehdään nää valmiiksi, eli me joudutaan pikkusen laittaa spaceria tuon offsetin takia ja sitten me kokeillaan rajalla, että jos ei nämä toimi nämä levyt, niin me heitetään nämä paikalle, koska tää on nyt yhtenäistä, niin tässä ei pitäisi tulla jarruttaisi sitä ongelmaa. Nämä on Brembo-merkkiset, en mä tiedä onko ne hyvä merkkiset, mutta sehän on fakta, että Wilwoodhan on rasejarrujen halvinta shitia, mutta semmoisen meillä on. Tilasin jotain muuta, mutta en muista mitä on tilannut, niin mä joudun kahtoo sen. Tää on Jonne sulle. Vähän aikaa meni. Se on Jonne Skoda, eikö Volkkari? No niin, ei mitään, jatketaan. Näin se on päivä tullut, että vettä sataa ja ei ole lunta enää maassa. Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että me ollaan saavuttu Ouluun. Mä oon hakenut tuoretta etskua ja kysymättäkin selvää on se, että se oli kallista. Niin oli rintteekö tuohon vitohon dieselikin 2,36 maksoi aamulla, kun vein pasaan täyteen siinä. Mutta nyt ollaan saavuttu Ouluun Finger Motorsille ja meillä on säätöpäivä. Suomi-auto on meillä kyyvissä ja nyt on tarkoitus kokeilla se, että pelaako siinä kaikki. Ja pieniä muutoksia meillä tulee ja niistä saa Nuutinen kertoa meille sitten vähän lisää, että mitä juttuja ne on. Mutta auto on käytetty kerran lämpimäksi ja kaikki vaikutti okolta, niin katsotaan miten se lähtee menee nyt, mutta nyt otetaan auto pois. Koneen lämpötila 6. Vähenny. No. Nyt käy. Meillä Ville uupui koneesta semmoset yhdet
Mitä sitä? Eikö tuo ketju uupu? Kiitoksia. Yksi mikä Virtasen kauppako se oli, eikö mikä se oli? Niin. Sieltä ne sai tosi nopealla aikataululla, niin mä sain varastojen tytöiltä terveiset. Sä sait Harrilta ja Rapelta terveiset. Mutta noin vaan saatiin osat, eli saadaan Eurooppa-auton moottorikin kasaan. No niin, Ville, mikä on päivän pläni? Säihetään auto. Katsotaan. Eikä tässä nyt tarvitse periaatteessa katsoa muuta kuin, että siellä on kaikki kohdalla. Meillä vaan vaihtui nyt, kato se toinen korkeapainepumppu Niin, pois. mutta se ei vaikuta nyt säätöihin millään tavalla. Mitenkä sä oot nyt kasannut tähän laatikon ja perään ja moottori? En tiedä. Se nähdään vaan. niin. Tuntuuko se nyt eriltä lähteä sitten penkittääkö Se on niinku sillä, että se on vähän niinku... Mä käännän kaiken vastuun nyt Villen piikkiin tässä, että se on ihan siitä kiinni. Ei se varmaan vähempi, se varmaan jännittää, kun tietää tasan mitä sinne on tehty. Niin se menee sillä lailla. Ei, nyt on tosiaan tarkoitus, niin saadaan kaikki testattua, että pelaa, mutta tämähän on samassa penkissä ollut ja samalla ohjauksella ja kaikella aikaisemminkin, niin tämähän on tuttua hommaa. Pari uutta juttua siinä kokeilla ohjelmaa. Mä kyllä sanoin, kun joku mitä kysyy, niin mä sanoin, että siinä on 2, että jos mä tuun liian aikaisin täältä pois, että se menee rikki, tai sitten että mulla menee todella myöhään, niin sekin on huono juttu. Eli se pitää mennä se tietyn verran vaan aikaa. Mä luulen, että me saadaan päivän menemään, niin se ei ihan hetken mennä. Tuhulataan vaikka se päivä, jos ei muuten. Hei, tämä mä muuten hoksasin, että tuolta pääsee vähän heikosti ilman pois tuolta syylleriltä. Tää on vähän vaiheessa, niin kuin näet. Mitä täällä tapahtuu? Mä en voi mennä pois. Miten se pelaa? Toimiihan se. Eipä siinä oikeastaan ollut hirveästi säätämistä, kun ajoitu vetoja ja kahtoo, että kaikki toimii. Vähän korkealta tai noita matalapainepuuttumia joutuu ottaa enemmän käyttöön tuon yhden pumpun takia, mutta muutenkaan se toimii niin kuin tehuakin tuli vähän lisää. 779 hevosvoimaa ja 900 newtonia navalla. Rataa sai viime vuodelta. Eli tuolla teholla on niin kuin käytännössä ajettu viime vuonna. Ja kaikki pelaa. Onkohan se vuotanut öljy? Nuo tipat saattoi olla tuossa. No tää näyttää nyt tässä kamerassa niin, että siellä on hirveästi, mutta se on valoa. Eli se tuntuu kaikki pelaava. Vaihteet meni. Tärräskö? No se perustarina mitä siinä aina on, mutta ei mitään. Mun pitää tarkistaa, siinä on tuo Cardaanin lähtö vielä, niin mä hommasin uudet semmoset messinkihologit sinne, niin pitää mitata, että onko siellä, kun se lykätään sen jokeen sinne paikalle, niin siinä tulee sillä, että se saattaa ruveta vähän heiluja elää, niin se mun pitää vielä tarkastaa, mutta ne on ostettu mulle jo varalle sitten siihen, mutta se olisi niinkö nyt niin, mitä, tehdäänkö enää mitään säätöjä vai onko se siinä? No ei itse moottorille vaihdetaan ohjelmaekkuja ja katsotaan vähän uusia juttuja sinne. Ei mitään. Mutta nyt nämä kaikki muuten on saatu sillä lailla katsottua, että ollaan niinku valmiina siihen sitten. Joo. Seuraavat asiat mitä tehdään, niin on sitten jo tuotekehitystä. Nyt me ollaan niin hirveän äläkä, että lähdetään kebabille. Joo. Sitä Villellä on tullut elämäntapaa muutoksia. Se on mennyt aikaisten nukkuun ja syönyt hyvin ja nyt mä tuun tänne, niin nyt pitää lähteä kebabille. Se on kato juhlapäivinä, niin silloin voi syödä hyvin. Mä en tilannut tätä, mutta me ollaan nyt semmosessa tilanteessa. Ja tässä nyt ollaan mietitty ja Ville perustelee tätä, mutta... Miksi meillä näyttää Ville tuolla, että sillä on 938 newtonia ja 810 hevosvoimaa? Ja meillä piti olla saman verran kun tultaisiin, niin nyt siellä on enemmän. Meillä oli saman verran kuin tultaessa viime kerrallakin, mutta me haettiin sieltä ne ilmaiset hevosvoimat. Niin sanotusti parannettiin hyötysvoimat tuosta moottorista. Nyt tämä pitää ottaa kameralle, niin se on nyt niinkö samanlainen kuitenkin, eli se ei nyt rasita meidän moottoria enempää ja mä pystyn huoletta ajahan niinkö. Joo, periaatteessa. Uskoskohan tuota kaveria ollenkaan. Kyllä mä nyt on se sen verran niin näitä säätänyt, että kyllä mä uskon, mutta sinne tuli tosiaan vähän lisää tehua, että mä en tiedä mistä näitä ilmaisia hevosvoimia saa, mutta sitten näköjään pitää fingeriltä. muistaa, että viimeksi meillä oli se coolerin kanssa se ongelma. Meillä on imulemmat nyt huomattavasti matalammat viimeksi. Niin, me käännettiin se toisinpäin se vesikierto. Siellä on nyt 25 ollaan imulemmat. Silloin oli 40 vai 60.
Kyllä. Miten se muuten, kun kohta tullaan Eurooppa-moottoria säätään, niin siinä on eri cooleri, niin se on tonnin avalta heti. No siis on mahdollista. Kyllä sieltä enempi varmasti tulee kuin tästä. Se on hyvä, sitä pitää olla reservissä, mutta tää on hieno. Ne on nyt taas pojat vähän löytänyt uusia juttuja, niin on kyllä mukava tämmöiset uutiset ja syttyy hyvin ja kaikki on niin kuin näin, että rajoitihan meillä pysyy tässä moottorissa, kun tämä on vieläkin tämä meidän S58, niin on vakio hiluilla sillä, että täällä on, no tänne tuli ainut mikä on erua, niin Kometikin tiiviste ja Joo, kannen tiiviste vaihtui siihen kometikkiin, kun otettiin se vakio siihen toiseen moottoriin, mutta muuten. Joo, kannen pultit. niin arpin pultit on kannessa. Että semmosia pieniä muutoksia siinä on, mutta muuten on niinku vakio. Vähähän sitä on, onko sitä pyöristetty niitä nurkkia sitä kannesta vai ei? Tästä kannasta ei tähän kannattaa jotain. Tää on ihan vakio, joo. Eli semmosia siinä on, mutta näyttäis pelaavaa hyvin, niin kaikki on hyvä. Mä oon koittanut pysyä nyt tuolta pois, koska mä en tykkää seisoa tässä vieressä, kun tuntuu, että se on vähän niinku sillä että sillä annetaan selkää sille autolle, mutta semmoista se on. Ei mitään, katsotaan, että vieläkö tässä jotain testaa. Säksättää. Suutin varmaan vuotaa. Yhtäkkiä rupesi kuulun tuommoinen ääni, niin selvitellään mikä siinä on, mutta säpsätys kuuluu, eli siellä on joku tällä hetkellä on, eli ei nyt sillä lailla kuulosta, että mitään on niin rikki, mutta vaihtoehdot on joko korkea DI-puoleen suuttimen tiiviste tai sitten tuluppa on löysällä, mutta sepä selviää kohta. Mitä sä vielä säätelet? Mä vähän paukutusta kuulin jo. No siellä on tehty ohjelmaan vähän muutoksia, niin kokeillaan Antillakin erilaisia säätöjä ja sitten on tuohon vääntöpuolen hommaa juttuja, niin Kerkäsitkö vielä testata niitä? ei laitan vasta perusasetukset kohdalla. Katsotaanpa mikä siellä on löysä. Sen verran vikadiagnostiikkaa tehtiin, että tulupat oli kiinni. Syy on todennäköisesti tämä. Tää oli tiedostettu juttu, mikä jos se on tuo, niin aika tiedostettu juttu, koska nämä suuttimet on siitä moottorista, mikä räjähti. Ne haluttiin kokeilla, että ne varmasti pelaa. Ja no niin, suuttimet pelasi oikein, mutta siihen ei laitettu uusia tiivisteitä. Kun mulla ei ollut tarpeeksi noita uusia tiivisteitä, niin mun pitää tilata ne. Mutta kun ne toiset tiivisteet, mitkä oli, niin menee tuohon Eurooppa-autoon. Ja nehän onkin tässä ja siinä on uudet tiivisteet paikalla, niin heitetään nuo suuttimet paikalle ja toivotaan, että siinä oli ongelma, että sieltä se tosiaan tupsutteli, mutta ei todennäköisesti mikään paha, että ellei siellä ole sitten kansihalakin tuolta johonkin tulupan reijän vierestä. Mutta ei nyt lähdetä maalailemaan piruja seinille vielä. Vika löytyy. Siellä on tiiviste rikki, eli siellä on tämmöiset nämä tiivisteet, niin yksi uupuu. Onko se suuttimen kärki ehei? Näyttäisi se olevan. Kyllähän se ainakin toimii. Ainakin se toimii. Se, että minkä takia se on polttanut sen tiivisteen, niin se nyt on vähän arvailu. Tämä varmaan pikkusen koittaa lisätä tuota korkeapainetta enemmän siihen. Että se käyttää pääsääntöisesti korkeapainetta ja että se jäädyttäisi sitä suutinta, että ei se ole sen takia palannut se tiiviste, että se ei ole tarpeeksi käytössä. Tätä varten me täällä ollaan. Pistetään uusilla tiivisteillä toiset suuttimet, niin eiköhän se sitten. Pikkutarkastukset vielä tehdään ja tuluppahan on hyvän näköinen. Tässä on tosiaan meillä vanhat tulupat, ei ole niitäkään, ei ole laitettu uusia. Onko meillä mennyt yhtään tuluppa? Yksi puola silloin mä painepesurilla. Silloin ensimmäisellä nivala kisoissa silloin. Se on siellä. Pannaan uudet suuttimet ja testataan, että
onko vuotua vai voisiko se tiivistää. Problem solved. Eli uudet tiivisteet. Tästä testataan, että tää varmasti toimii, kun tää on ottanut vähän hiittiä tuohon, mutta mulla pitäisi olla yhdet ylimääräiset suuttimet, niin jätetään nuo sitten johonkin varalle meille. Sokko suihkuu moottori. Kuulostaa hyvältä. Meneekö pyyntiin? Joo, kyllä ne menee tuossa melkein jo paikallaan. Ei oo. Ei tarvii olla edes luin raju, siellä on 1,3 baaria läpän takana koko ajan paine tuossakin. Kuulostaa hyvältä. Hallitseva Suomen mestarikin tuli kahtelee, että miltä se S58 kuulostaa. Etanolia tankkiin ja vetoja. Siellä on vakiokanankoivet ja miksi tuolla kävi yli tonni? Siellä tuolla oli navalla yli tonni, mutta se tulee tosiaan siitä, että 1006 newtonia. ai 1006 newtonia kävi. Se on liian paljon. Se vähän huijaa, mutta yli 1000 newtonia periaatteessa kuitenkin tulee sieltä niinkö paljonko se joutuu jarraamaan sitä, mutta siellä on kato tuo penkki tekee niinkö sen, että ei se todellinen ei ole tosiaan ihan niin paljon, mutta periaatteessa on, mutta periaatteessa ei. Meillä ei ole teho, ei ole ongelma. Aina sen kuitenkin on. Ei se tässä tilanteessa se ei ole. Tai voisi olla siinä tilanteessa, jossa menee rikki, mutta paljonko siellä oli, siis sanoppa nyt, oliko siellä oikeasti aika paljon niinkö vääntyä äsken? No, se 990. Niinkö ihan oikea vääntyä? Vakiokoneessa 990 newtonia navalla on ehkä vähän liikaa, mutta me pujotetaan sitä, eikö niin? Joo, vähän. Tarpeeksi, tarkoitit varmaan. No niin, otetaan vähän siitä pois, mutta on se hieno systeemi, kun pojat on täällä vähän hieronnut noita, niin oppinut uusia juttuja, niin tulee tehua ja sitten, että sieltä tulee tehua, mutta että se tulee niin sillai, ei puristamalla, vaan oikeita hienoja säätöjuttuja tekemään. Aina kun on ollut aina ennen puhuttiin ja tulkuspiiti ei ole kosmittu ollenkaan. Ja silti on enemmän tehu. Kuulostaa hyvältä. Miltä sun P50 kuulostaa kesällä? Loistavaa. Se on hyvä. Kyllä siitä tulee hyvä. Vaan sulla on vähän hommaa vielä. Vähän. Mä oon vähän vienyt nyt sun niin ykkösmekaanikkoa, niin mä oon ottanut siltä vähän työtunteja tähän. Vähän. Se on tarkoittanut, että pitää ottaa itselle vähän enemmän hallilla. No mä oon koettanut sitten olla hallilla, mutta mä oon ollut niin paljon kuin ikinä vaan pystyy olemaan, mutta kyllä me kesällä ajetaan. Chicagossa ajetaanko? Joo, koitetaan olla niin. Hyvä. Mä ajan sun autolla. Se on Italia, se on vähän kaukana. Mutta kysy, mä olisin saanut vuokrata mun Suomi-auton Driftmastersiin Italiaan ja Espanjan kisaan Benedicta Sirvalle. Sillä ei ole tällä näkymin ajoneuvoa sinne, mutta toivottavasti löytää jostain auto. Nyt samalla kun ollaan Finger Motorsilla, niin täällähän on tämmönen laboratorio, testilaboratorio. Kyllä. Ja Valtteri on tietenkin täällä. Ja siinä on meidän sähköhydraulinen ohjaustehostajan pumppuja. Näitähän monesti sillä myyä, että se tulee tämmöisellä mokkulalla. Esimerkiksi tässä on tämmönen käniohjaajan laite ja sääji on sitten siinä. Mutta mehän ei tuommoista haluta, vaan me halutaan ohjata sitä moottoriohjaimella, koska meillähän on Motec ja sitten täältä löytyy Fingeriltä tietotaitoa. Niin Valtteri on kytkenyt tuohon paikalle ja selitäpä nyt mitä sä oot tehnyt. Joo, eli tässä on nyt kytketty pumpun paksuvirta, eli no tässä on käytännössä niin kuin se olisi autossa kiinni, vaikka ei ihan siltä näytä, mutta eli paksuvirta on laitettu ja sitten on kytketty
käniväylä ja sitten pumpuheräte. Ja sitten tässä on meillä tämmönen UTC, millä haistellaan tuota käniväylää, että mitä tuo esimerkiksi tämä potiikka lähettää, mitä viestejä me tarvitaan, että se ohjaa tuota pumpun nopeutta ja sitten mitä tuo pumppu lähettää tuonne väylään kanssa. Niin ne otetaan nyt tästä selvää, että mitä viestejä sinne tulee, että saadaan sitten meidän motekilla lähetettyä samat viestit. Eli käytännössä korvattua tämä tästä pois kokonaan. Ja joku jää sitten työttömäksi, joka tekee niitä piirilevyjä. Paitsi sillä lailla. Mutta tosiaan niin nyt on pumppu on testattu, se on kuivana, niin sitä ei hirveästi olla vihtitty pyörittää, mutta jos se kytketään tuohon paikalle nyt tuolla itse boksilla, niin me saadaan se pyörähtää. Pystytkö sä pyöräyttämään sitä? Kyllä. Otas kun mä saan nämä perskaavat tänne väliin. Tämä on ammattilaisten elkein näin. Se menee sillä lailla, että tee niin kuin me sanomme, älä niin kuin me teemme, eikä miten se meneekään se sanonta. Mutta joo, tosiaan kytketään tuo paikalle ja pyörähdytetään vaan jonkun verran sitä ja sen verran kokeiltiin, että kuitenkin että potiikka tosiaan muuttaa tuota pyörinnän nopeutta siinä, niin se on hyvä. Nyt meillä on käytännössä pumpun paksuvirta siinä nyt kytketty ja tälläkin on tietty järjestys, että missä järjestyksessä tämän pumpun pitää herätä, että se toimii. Eli eka paksuvirta, sitten pumpuheräte ja sitten eku, eli tässä tapauksessa tämä ohjaanlaite lähtee päälle ja antaa sinne käniväylään viesti, että pumppu lähtee hereille. Ja siitä laitetaan. Pumppu lähtee pyörii 1000 ja sottaa. Ja täältä nämä potiikasta sitten saa ja säilyttyä nopeutta. No niin. Eli semmonen se on. Meidän pitää tehdä tuumasta toimeen ja kytkeä se meidän auton käniväylään ja sitten pitää tehdä pari tietokone naps. Kyllä. Ja laittaa tuo koodi, minkä sä luit tuolta sinne sisälle ja sitten toivotaan, että meillä toimii kaikki. Juuri näin, että sitä ei nimenomaan kytketä näin. Tehdään ehkä pikkusen paremmat juhot. Kyllä. Näin saadaan testattua tämä ja niin sanotusti reverse engineerattua tämä käniväylä viestintä tästä. Kyllä. Ja sehän on muuten yksi juttu, että meillä on esimerkiksi kovin monella ei ole, niin meillähän on Bemarin S5 alkuperäinen laturi, joka on LIN-ohjattu ja sekin on meillä käytössä, eli me saadaan säätää suoraan tietokoneella just oikea volttimäärä ja missä vaiheessa me halutaan minkäkin verran laturia oikein sitten niin ahistaa. Eli kaikki nämä ollaan tehty, niin silloin ne toimii niin kuin on suunniteltu toimiva. Koneesta kuuluu napsunta, eli lämpöä on ollut, mutta sä oot siinä muutaman litraa ajanut etanolia ja metriäkään ei ole liikuttu. Se on ihan hyvä asia, että ei ole liikuttu eteenpäin, mutta... Niin, eikö se ollut, että eihän tässä ole kuin kahtoa vaan, että ei nyt koko päivä. Kello on puoli 8. Kerropa vähän se, että mitä ollaan tehty. Eli nyt tuli aika paljon semmoisia niin hyviä muutoksia, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Ja semmoisia, mitä olet tehnyt ja mitä äsken kerroit vaikka herävyöstä. Niin. No, siinä näkyy, ei ole ihan dyno pysy perässä, että miten se vääntö nousee, kun ajetaan vähän pienemmällä kaasulla ja läppästään kaasupohjaa, niin se tulee tuommoinen 400 newtonia silleen reilusti alle puolen sekunnin tässä penkissä. Raalahan se on vielä nopeampi, kun se on se rasitus ihan eri siellä, mitä tässä. Elikkä oliko se... ei saa tarpeeksi vastustaisi tuohon tilanteeseen, että se pysyisi tuo jarru mukana. Kyllä, eli jos ymmärsin oikein, niin tuosta puolivälimallista, kun halusi täyden niin tehoa, niin se oli 0,3 sekuntia, niin meillä on täysvääntö. Joo, 300 millisekuntia oli tässä, niin tuli täysvääntö niin käytännössä heti. Siinä nähdään, että miten toimii tuo herävyys, niin se toimii kyllä erinomaisesti. Nyt ollaan sitten vähän se, eli jonkun verran ollut puhettakin siitä kaasutoiminnosta, eli meillä on ollut sillä, että tehosäätö tapahtuu kaasupolkimella, niin sitäkin sä oot hieronut aika hyvin ja nyt pystytään vielä sillä lailla. Se on nyt niin kuin ihan puhtaasti vääntöpohjaisena se, että siellä pyydetään vaan vääntö. Eli jos pedaali on sen verran, että halutaan 600 newtonia, niin se on kierrosalueen läpi, mennään kokonaan 600 newtonilla. 600 newtonia on sitten koko kierrosalue. Se on ihan millä vääntöllä haluaa ajaa. Se on valittavissa ihan kaasupolkimella. Eli kun mä tuolla painan, mikä on tuolla noin, niin jos mä painaan sieltä 200 newtonia, niin sieltä tulee 200 newtonia, jos mä painaan sieltä 900, eikö paljonko siellä oli vääntöä nyt? No 900 aika lailla on se maksimilimiitti nyt, että siihen
900 se jää. Niin aina 900 newtonia asti saa ja sieltä. Ja Tuossahan pitäisi nyt olla ajettavuudessa se hyvä puoli, että jos ajetaan niin kuin tietyllä väännöllä, niin se ei tuu sitä työntävää voimaa, että jos sä ajat tasakaasulla, niin se kierroksille mennessä, niin se vääntö ei niin kuin pääse nousemaan, että se pysyy niin kuin koko kierrosalueen. Niin silloin, että jos sitä tarvitaan sitä vääntöä lisää, niin sitten painetaan vaan kaasua lisää. eli ei ole sitä, että normaalisti kun sulla on niin moottori haluaa, että ylhäällä on enempi tehua, niin silloin se niin herkästi niin hyppää sitten, että se niin enemmän sutii sillä ylhäällä, koska jos ei sulla ole tuota säätöä, mutta kun meillä on se säätö, niin se pysyy tosiaan sen koko kierrosalueen, eikä se lähde nousee sinne niin se vääntö, vaikka kierrokset nousee, niin se pysyy koko kierrosalueen. Ja tässä on meidän, eli sähän käytit siellä vähän enemmänkin vääntöä. Paljonko sä käytit siellä? Katsotaanpa, mulla tuossa varmaan on se, missä on ajettu 900 newtonia, niin tuolla. Siinä on kaikki vejot, mitä on tänä päivänä otettu, eli on ajettu. Eli tässä on pyydetty 800 newtonia kaasupedaalilta, niin siinä näkee, että se on 800 newtonia tuossa, niin se on just. Eli on kyllä makia tuo, miten se toimii. Ja tämähän on semmonen, minkä Finger Motors ja Motekki on saanut sitten hoidettua. Siinä on niinku kaasupohjassa asento. Eli nyt meidän moottorissa on 818 hevosvoimaa ja 912 newtonia vääntöä. Se on aika paljon. Paljon meillä oli silloin, kun me tultiin tänne? 770 ja 800, jotta olisi ollut 82 vai 83, en mä muista ole. Mutta aika lailla 100 newtonia lisää ja 50. Tämä mua vähän hirvittää. Me mennään ehkä vähän jo limitillä. Mutta niin mikä sulla on fiilis, että... No onhan mä tätä jo päivän tässä hinkuttanut ja painellut kaasua ja ajanut ihan kuormaa vasten kunnolla. Niin. En mä näe, että siellä mitään ongelmaa tulee. Ja etkä sä aja. Harvoin sä ajat sillä maksimiväännöllä. Että se menee suurimman osa ajasta paljon vähemmän. Kyllä, mutta siellä on se mahdollisuus, kun tarve tulee. Se on Suomi-auto penkitetty ja seuraavana onkin sitten Eurooppa-auton moottorin kasaus meillä ja sen penkitys. Ja saa nähdä, siihen mä luulen, että Villellä on pari pikku ässää hihassa ja jos tää tuntuu, että nämä on isot lukemat, niin... Kyllä mä luulen, että siltä varmaan se 100 tai 100 newtonia enemmän saa ihan 17 moottorista. Näillä opeilla. Niin, ja sitten vielä kierrosaluetta on siinä vähän pitemmästi, eli tämähän on vakio venttiilikoneistolla ja vakiokannella, niin se pidetään 7 ja 4 tuo kierrosten rajoite, mutta... Kyllähän se siinä uudessa moottorissa varmasti tulee se huipputehoalue jäämään alemmas, mitä se oli viime vuonna, että jos me halutaan sinne lisää tehoa, se ei vaan riitä se ahi sinne isoille kierroksille, että siellä pitäisi olla niin pykälää isompi ahi, jos halutaan se huipputeho sinne ylös asti, mutta en mä usko, että siinä mitään ongelmaa tulee. Että onhan se tavallaan maksimiteho riittänyt siinä ihan hyvin, mutta vääntöhän siinä on ollut vähän semmoinen, että se voisi olla pitemmälle yllään. Katsotaan se, että mitä me saadaan niillä muutoksilla, mitä meille tulee, niin tehtyä, mutta varmasti se tulee ja 8,5 tonnia sitä on viime kaudella pyöritetty, niin eiköhän me samat pyöritetä varmasti tulevaisuudessa. Mutta tämä oli tällä kertaa tässä ja me ruvetaan pakkaa autokyytiin, joten kiitos ja näkemiin.